Arvoisat ammatillisen koulutuksen ammattilaiset, suuri ilo nähdä 400 ihmistä, tai suunnilleen niin paljon kuulin, että on ilmoittautuneita näille päiville, ja kuulin myös, että se on ennätys. Enkä ihmettele sitä ollenkaan, koska ammatillinen koulutus on nyt niin isossa muutoksessa tulevan ammatillisen koulutuksen reformin valmistelu on alkamassa, ja siihen tietysti toivomme mukaan koko kenttää, eli kaikkia teitä ammattilaisia, jotka tuotte omassa päivittäisessä työssänne lisäarvoa ja vahvistatte sekä nuorten että aikuisten oppijoiden osaamista omassa työssänne. Tänään ajattelin, että pyrin käymään omassa puheenvuorossani läpi tämän ammatillisen koulutuksen reformin taustaa, niitä suuntaviivoja ja tätä valmistelutilannetta ja myöskin kertoa teille joitakin askelmerkkejä, mitä liittyy näihin valitettaviin leikkauksiin, joita ammatillisella koulutuksellakin on edessä. Mutta ennen kaikkea toivoisin, että meillä olisi aikaa tässä käydä pientä keskustelua ja siitä oli myös ilahtunut, että tuossa oli tuollainen puu jo pystytetty sitä varten, että voisi laittaa ideoita. Me ollaan panostettu ministeriössä erittäin paljon siihen, että pyritään rakentamaan tästä sellainen prosessi, jossa on mahdollisuus teidän olla mukana, jota ei tehdä ylhäältä päin, vaan yhdessä kentän kanssa. Ja mielestäni se on ihan edellytyskin sille, että voidaan toteuttaa onnistunutta reformia. Suomen tulevaisuus riippuu korkeasta osaamisesta ja ammattitaidosta. Hallitus haluaa kehittää Suomea koulutuksen, osaamisen ja modernin oppimisen kärkimaana. Korostuneen tärkeää se on nyt, kun resurssit niukkenevat vaikean taloustilanteen vuoksi pyrkiessämme pysäyttämään Suomen jatkuva velaksi eläminen. Olen näistä ammatillisen koulutuksen säästöistä hyvin pahoillani, enkä esittele niitä mielelläni, mutta toisaalta kaikki tiedämme senkin, että edellistä hallitusta moitittiin erityisesti siitä, että se ei toiminut riittävän rivakasti Suomen velkaantumisen pysäyttämiseksi ja rakenteiden uudistamiseksi. Ja sitä kautta tämän hallituksen on välttämätöntä toimia, jotta Suomen tilanne voi kääntyä ja meillä olisi positiivisempi tulevaisuus. Ja siinä ammatillisella koulutuksella niukkenevien resurssienkin ajassa on iso merkitys. Te koulutuksen ammattilaisena tiedätte hyvin sen, miten jatkuvassa muutoksessa elämme, miten maailma muuttuu nopeasti, miten Suomi kansainvälistyy ja monikulttuuristuu. Ammatillisen koulutuksen merkitys entisestään korostuu, kun Suomeen turvaan tulleiden ihmisten kouluttaminen ja saattaminen työmarkkinoille alkaa. Työ muuttaa muotoaan, digitalisaatio muuttaa pysyvästi tapoja tehdä töitä. Teollisuuden rakennemuutos koettelee tälläkin hetkellä kipeästi monia paikkakuntia ja monia perheitä. Toisaalta monet alat, vaikkapa ICT-sektorilla, lääketeollisuudessa, biotaloudessa ja cleantech-sektorissa, meriklusterissa esimerkiksi, niin luovat uutta työtä suomalaisille. Eli samaan aikaan kun vanhoja työpaikkoja katoaa, niin onneksi uuttakin syntyy tilalle. Ammatteja katoaa ja syntyy uusia. Tarvitaan uutta osaamista ja ammattitaitoa. Tulevaisuudessa korostuu yhä kirkkaammin tarve päivittää omaa osaamista läpi työuran. Nuoret, jotka tänä päivänä kouluttautuu ammattiin, niin he tietävät, jotain ainakin heille tulisi kertoa se, että todennäköisesti tulevat vaihtamaan työpaikkaa ja sitä työuraa useitakin kertoja oman elämänsä aikana. Oma isäni vielä on tehnyt samalla työnantajalla käytännössä koko työuransa, mutta se ei ole enää mahdollista meille nuoremmille sukupolville. Jokainen työnainen ja työmies tarvitsee mahdollisuuksia vahvistaa omaa osaamistaan työuransa varrella. Ja se on ihan valtava haaste meidän koulutusjärjestelmälle, joka aikoinaan rakentunut ihan toisenlaiseen maailmaan. Ammatillisen koulutuksen on pystyttävä ottamaan huomioon osaamisen tai tulevaisuuden osaamistarpeet ja toimintaympäristössä tapahtuvat nopeat muutokset, reagoimaan niihin aiempaa nopeammin, oikea-aikaisemmin ja joustavammin. Ammatillisen koulutuksen on huolehdittava sekä työmarkkinoille tulevien että siellä olevien osaamisen kehittämisestä työuran eri vaiheissa ja rakennemuutostilanteissa. Hyvät ammatillisen koulutuksen ammattilaiset, tarkensimme ammatillisen koulutuksen reformin tavoitteita ja sisältöjä syksyllä hallituksen kärkihankkeiden toimintasuunnitelmassa. Vaikka puhumme koko ajan siitä järjestelmän uudistamisesta, niin tärkeää on se, että opiskelijat asetetaan tässä uudistuksessa ihan keskiöön. Ja sen pitää tarkoittaa muutakin kuin kaunista puhetta. Ydin on se, että mitä se opiskelija oppii ja osaa, kun hän on suorittanut sen koulutuksen.
ei se, että kuinka monta opintopistettä tai viikkoa tai kauanko siellä on oltu, vaan se, että mitä osataan. Osaamisen vahvistamiseen tarvitaan nykyistä yksilöllisemmät polut. Nyt on aika meidän tehdä iso asennemuutos tästä tarjontakeskeisestä ammatillisesta koulutuksesta osaamisperusteiseen ja opiskelijakeskeiseen tulevaisuuden ammatilliseen koulutukseen. Tämä on iso muutos niin kuin ihan pään sisällä. Reformissa uudistetaan kaikki ammatillisen koulutuksen osat. Luomme uuden, yhtenäisen sekä nuoria että aikuisopiskelijoita koskevan lainsäädännön. Uudistamme koulutuksen rahoitusta, ohjausta, koulutuksen toteuttamismuotoja ja tuemme järjestäjärakenteen uudistumista. Ammatillisen reformin uudistukset valmistellaan, niin kuin jo kerroin, yhdessä teidän kanssanne ja ne tulevat voimaan vuoden 2018 alusta. Uutta lainsäädäntöä ja rahoitusta koskevat hallituksen esitykset annetaan eduskunnan käsiteltäväksi nykyisen aikataulun mukaan alkuvuonna 2017 ja tästä pyrimme pitämään kiinni. Meillä on edessä paljon työtä, eli nyt meillä on latu auki sille tänään täällä, että voimme lähteä uudistamaan koko ammatillisen koulutuksen ja luoda kokonaan uutta, ei vain hioa yksittäisiä osia tai paikata vanhaa. Tehdään tämä koko uudistus yhdessä ja mä otan ilomielin vastaan kaikki ajatukset, ideat ja on ohjeistanut myöskin meidän valmistelevia virkamiehiä toimimaan teidän kanssanne läheisessä yhteistyössä joka vaiheessa. Mä käyn nyt läpi muutamia näitä osa-alueita, mitä tähän reformiin liittyy. Aloitan sääntelyn purkamisesta. Ammatillisen koulutuksen reformi on yksi tärkeimmistä, ellei tärkein osaamisen ja koulutuksen uudistuksista tällä hallituskaudella. Ja voi sanoa, että se on mittavin uudistus, me ollaan ajateltu ministeriössä, että se olisi sellainen mittavin uudistus, mitä meillä on tehty sitten koululakien uudistuksen, joka tapahtui 90-luvun lopulla. Silloin toimittiin niin, että annettiin kentälle lisää vapautta ja sellaista tarkkaa koulutuksen sääntelyä purettiin. Pyrittiin laadun nostamiseen sitä kautta, että annetaan vapautta ihmisille käyttää omaa ammattitaitoa ja luoda omia ratkaisuja uudistaa koulutusta. Ja tätä työtä me jatkamme. Me haluamme teille mahdollisuuksia toteuttaa laadukasta koulutusta ja toteuttaa sitä niin, että pystytte keskittymään siihen ydintehtävään, mikä on se opetus. Käymme uudistuksessa läpi lainsäädännön ohjaus- ja tutkintojärjestelmän ja kevennämme raskasta sääntelyä. Ja tässä teillä on paljon annettavaa. Olemme saaneet jo hyviä ehdotuksia normien keventämiseen syksyn aikana esimerkiksi AMKE, OAJ, sivistystyönantajat, monet muut tahot, jotka tässäkin salissa vaikuttaa, ovat toimittaneet meille esityksiä, joilla annetaan lisää vapautta ja annettaisiin lisää vapautta ja karsittaisiin sitä hallintoa. Nämä konkreettiset ehdotukset on koskenut esimerkiksi yhtä järjestämislupaa, pakollisten suunnitelmien vähentämistä, opintojen henkilökohtaistamista. Nämä ehdotukset on ollut juuri sellaisia, mitä toivomme teiltä valmistelumme tueksi lisääkin, ja näihin voimme ilolla yhtyä myös ministeriössä. Toisena asiana tutkintouudistus. Ammatillisten tutkintojen ja tutkintorakenteen kehittäminen on olennainen osa ammatillisen koulutuksen reformia. Me ollaan Suomessa oltu aina aika tutkintouskovaista kansaa. Perinteisesti ajatellut, että kun työelämässä syntyy joku uusi osaamistarve, niin tarvitaan uusi tutkinto. Ja se on johtanut siihen, että nyt näitä tutkintoja on meillä 370. Ja voi sanoa, että ei ole ihme, että jos tutkintojärjestelmä koetaan osin sekavaksi ja päällekkäiseksi, ja jos nuorilla ja aikuisillakin voi olla vaikeuksia valita se oma väylänsä. Osana ammatillisen koulutuksen reformia aiomme uudistaa myös tutkintorakennetta tiiviissä yhteistyössä työelämän ja koulutuksen järjestäjien kanssa. Tarvitaan nykyistä laaja-alaisempia tutkintoja ja vähemmän päällekkäisyyttä. Tänne laaja-alaisiin tutkintoihin voidaan sisälle rakentaa erikoistumisväyliä, jotka sitten palvelee opiskelijoiden ja työelämän tarvetta. Rinnakkaisista järjestelmistä on päästävä opiskelijoiden ja työelämän kannalta selkeämpää, yksinkertaisempaa järjestelmää, jossa on vähemmän hallintoa ja vähemmän byrokratiaa. Tutkintojärjestelmän pitää vastata nykyistä huomattavasti paremmin työelämän muutokseen. Nykyisin uuden tutkinnon perusteiden valmistelu kestää jopa 5 vuotta ja se ei oikein ole enää tätä päivää, kun työmenetelmät ja teknologiat uudistuu jo nopeammin kuin tällä syklillä. Tarvitaan lisää ketteryyttä ja joustavuutta, jotta koulutus tuottaa jatkossakin työelämään tarvittavaa ajantasaista osaamista. Seuraavaksi muutama sana aiemmin hankitusta osaamisesta, mistä käytiinkin itse asiassa tuossa hyviä keskusteluja jo tuossa aulatilassa. Yksi ammatillisen reformin tavoitteena on lisätä opiskelijoiden aiemmin hankitun osaamisen tunnistamista ja tunnustamista, erityisesti tietysti aikuisopiskelijoiden kohdalla, joilla on jo
kokemusta työelämästä. Tälle on tarvetta, kun oppimisen muodot muuttuu, että yhä useammin opiskelijat hankkii omaa osaamistaan myös muualta kuin sieltä oppilaitoksesta, eli oppilaitoksen ulkopuolelta. Oppimisympäristöt monipuolistuu, ne laajenee työpaikoille, laajenee myös muualle ympäröivää yhteiskuntaa oppilaitosten ulkopuolelle. Ja minusta tämmöinen osaaminen pitäisi entistä paremmin pystyä tunnistamaan ja valjastamaan myöskin käyttöön. Kun meillä on varat niukemmat, niin päällekkäistä työtä ei kannata tehdä. Kun opiskelijan aikaisempi osaaminen on tunnistettu, jokaista opiskelijaa pitää sitten ohjata hankkimaan sitä häneltä puuttuvaa osaamista, mikä täydentää sitä jo olemassa olevaa. Keskeistä ei ole koulutuksen pituus, vaan se, miten opitaan ja mitä opitaan ja mitä osataan. Ja tunnustetaan sekin, että oppia voi eri tavoin. Tänä päivänä puhutaan digitalisaatiosta paljon ja kyllä se ulottuu myös koulutukseen, myös ammatilliseen koulutukseen. Samoin uusi pedagogiikka ja sen uudistamisen tarve. Uusi pedagogiikka ja digitaaliset oppimisympäristöt mullistaa myös ammatillista koulutusta. Kentällä meillä on jo paljon hyviä esimerkkejä siitä, että miten digitalisaatiomahdollisuuksia hyödynnetään jo laajasti. Vinnova Raumalla on uudistanut merenkulkualaopetuksen moderneilla simulaattoreilla. Lappia on tehnyt samaa kaivosalan koulutuksesta. Näitä hienoja esimerkkejä löytyy lukuisia ympäri Suomen. Toisaalta sitten yksilöllisemmän ja opiskelijalähtöisemmän oppimisen esimerkiksi tästä uudesta pedagogiikasta ja tavasta ajatella käy. Tämäkin esimerkki on varmasti muuallakin käytössä ja onneksi onkin, mutta että omassa kaupungissa Forssassa Faktia on ottanut käyttöön koulutustarjotin malli, jossa opiskelijat voi rakentaa omien tavoitteidensa mukaiset polut, joissa aidosti otetaan huomioon lähtötaso, osaaminen ja tavoitteet. Kaikki hyötyy. Opiskelijat otetaan paremmin huomioon, keskeytykset vähenee, työpaikalla tapahtuvaa oppimista on lisätty ja palaute on ollut erittäin positiivista siellä. Osana ammatillisen koulutuksen reformia tuemme koulutuksen järjestäjiä myös pedagogiikan ja oppimisympäristöjen kehittämisessä. Ja tietysti te olette siinä avainasemassa, koska teette sitä joka päivä. Hallituksen ohjelmassa on myös opettajankoulutuksen uudistaminen. Opettajankoulutuksen kehittämisohjelma koskee myös ammatillista koulutusta. Kutsu uuteen opettajankoulutusfoorumiin on juuri lähtenyt ja keräämme asiantuntijoita, osaajia yhteen rakentamaan Suomeen uutta tulevaisuuden tarpeisiin paremmin vastaavaa opettajankoulutusta. Opettajien täydennyskoulutuksen uudistamisella haluamme varmistaa, että yhä useampi opiskelija voi kehittää, opettajamme voi kehittää osaamistaan myös työn ohessa, eli opettajillekin mahdollisuus oppia läpi työelämän. Ja tämä mahdollisuus kannattaa ilman muuta ammatillisessa koulutuksessa nyt hyödyntää myös. Paljon puhutaan työpaikoilla tapahtuvasta oppimisesta ja sen lisäämisestä. Esimerkiksi viikonloppuna, kun opiskelijat valitsi omia uusia edustajia valtakunnallisen järjestönsä johtoon, niin siellä puhuttiin voimakkaasti siitä, että pitäisi lisätä työpaikoilla tapahtuvaa oppimista. Se toive tulee opiskelijoilta. Samaa toive tulee työnantajilta. He kokevat, että he voisivat hyötyä siitä, että he pystyisivät enemmän kouluttamaan, että olisi sellaisia malleja, jotka olisivat houkuttelevampia myös yrittäjille kouluttaa nuoria ja aikuisia oppijoita työpaikoilla. Tällainen käytännönläheinen työpaikoilla tapahtuva oppiminen on jo nyt tärkeä osa ammatillista koulutusta ja osa ammattitaidon kartoittamista, mutta se voisi olla vielä nykyistä paljon laajemmassa merkityksessä sitä. Se on myös mahdollisuus yksilöllisempään oppimiseen. Se palvelee yrityksiä, jotka saa osaavaa työvoimaa, mutta myös opiskelijoita, jotka saa jalan oven väliin työelämään ja motivaatiota ja taitoja tosi elämästä suoraan työpaikalla, voivat oppia näiltä esikuvilta ja niin edelleen. On työyhteisö, on konkareilta oppimisen mahdollisuus, on työpaikan dynamiikka, kellonajat, pelisäännöt ja ne esikuvat. Työpaikalla tapahtuva oppiminen on vaativa koulutusmuoto ja edellyttää sitoutumista niin opiskelijat työnantajalta kuin koulutuksen järjestäjältäkin. Kentällä on vahvaa osaamista ja halua kehittää edelleen käytännönläheistä oppimista yritysten ja opiskelijoiden tarpeisiin. Ja kun oppiminen perustuu hyvään yhteistyöhön ja hyvään laatuun, niin syntyy vahvaa osaamista, jossa kaikki voittavat. Ammatillisen koulutuksen reformin tavoitteena on lisätä edelleen työpaikalla tapahtuvaa oppimista. Oppisopimuskoulutus on kiinteä ja tärkeä osa ammatillista koulutusta ja sitä tulee kehittää sen osana. Oppisopimuskoulutuksen työnantajille aiheutuvaa hallinnollista ja taloudellista taakkaa kevennetään hallitusohjelman mukaisesti. Lisäksi uudeksi työpaikalla tapahtuvan oppimisen muodoksi ollaan luomassa koulutussopimusmalli, jonka valmistelu on alkanut opetus- ja kulttuuriministeriössä.
Vahvat yhteydet työelämään on yksi meidän koulutuksen vahvuuksista ja niitä kannattaa edelleen syventää. Kun uudistamme ammatillisen koulutuksen rahoitusta ja tästä rahoitusmallista tullaan lähitulevaisuudessa kuulemaan paljon lisääkin, niin se rahoituksen tulee kannustaa tähän työpaikalla tapahtuvan oppimisen lisäämiseen nykyisestä. Nykyiset rahoitusjärjestelmässä olevat kannustinloukot suosia mieluummin oppilaitosmuotoista koulutusta puretaan ja tehdään työpaikalla tapahtuva oppiminen eri muodoissa neutraaliksi vaihtoehdoksi tukemaan sitä yksilöllistä oppimista. Ja tämä on myös sen osaamisperusteisen koulutuksen ja opiskelijakeskeisen koulutuksen pohja, että rahoitusmallit eivät ohjaisi sitä koulutuksen järjestämistapaa, vaan se opiskelijan osaamistarve. Seuraavaksi ajattelin muutamalla sanalla avata tilannetta, mikä koskee näitä ammatillisen koulutuksen säästöjen toteuttamistapaa vuodelta 2017. Mä luulen, että tämä vuoden 2017 säästöjen toteuttaminen on asia, joka kiinnostaa tätä yleisöä mahdollisesti eniten tällä hetkellä. Ja ymmärrän sen oikein hyvin, koska se tietysti vaikuttaa niin moneen asiaan siinä, että mitä lähitulevaisuudessa tehdään. Ja meillä on todella tällainen, voi sanoa, rakenteellinen ongelma näissä säästöaikatauluissa, että 2018 astui voimaan reformi, koska se on suuri ja sen valmistelu vie tietysti paljon valmistelijoiden aikaa. Mutta sitten nämä säästöt, 190 miljoonaa, tulee jo vuonna 2017. Meillä on ajatuksia siitä, että miten tämä voitaisiin toteuttaa siten, että teillä olisi mahdollisuus jälleen vaikuttaa mahdollisimman paljon siihen toteuttamisen tapaan tai kohdennukseen. Nykyisen lainsäädännön mukaan voimme toteuttaa säästöt joko opiskelijamäärää vähentämällä tai yksikköhintaa leikkaamalla. Olemme ministeriössä syksyn ajan aktiivisesti etsineet sitä luovaa ratkaisua, jolla vuoden 2017 säästö voitaisiin toteuttaa siten, että sen negatiiviset vaikutukset olisivat tässä tilanteessa pienimmät mahdolliset ja siten, että teillä koulutuksen järjestäjillä olisi mahdollisuus vaikuttaa toteuttamistapa omista lähtökohdistanne käsin. Pohdimme ratkaisuna, että säästö toteutettaisiin uudenlaisella mekanismilla ammatillisen koulutuksen rahoituksesta. Sen sijaan, että leikkaisimme yksikköhintaa tai vähentäisimme järjestämisluvan enimmäisopiskelijamäärää, määrittelisimme rahoituslaissa, mikä on rahoituksen enimmäistaso suhteessa koulutuksen järjestämisluvan enimmäisopiskelijamäärään. Siten koulutuksen järjestäjille maksettaisiin arviolta noin 88–90% rahoituksesta tästä järjestämisluvan enimmäisopiskelijamäärän mukaisesta rahoituksesta. Tämän jälkeen koulutuksen järjestäjä voisi itse päättää, painottaako se säästönsä toteuttamisessa opiskelijamäärän sopeuttamista vai yksikköhinnan sopeuttamista. Toivomme tämän kannustavan koulutuksen järjestäjiä oman toimintansa uudistamiseen. Ja toivomme toki, että voimme etukäteen jo hyvissä ajoin tuottaa teille vielä lisätietoa siitä, että mitkä nämä reformilinjaukset on, jotta rahoitusmallit ja muut, jotta ne uudistukset 2017, joita te teette, olisivat sellaisia, jotka sitten loisivat polkua sinne vuoteen 2018, jolloin saamme uuden pysyvän mallin. Tätä mallia on valmisteltu opetus- ja kulttuuriministeriössä ja se käsitellään aivan lähiaikoina osaamisen ja koulutuksen ministeriryhmässä, eli poliittinen käsittely tälle mallille on vielä edessä, mutta kerron teille nyt jo tässä vaiheessa avoimuuden nimissä sen valmistelutilanteen, että miltä pohjalta tulen oman esitykseni ministeriryhmälle tekemään ja tiedotamme yksityiskohdista teille tietenkin niin pian kuin vaan ikinä mahdollista. Näiden vaikeiden ratkaisujen edessä haluamme antaa teille mahdollisimman paljon paitsi sitä vapautta, niin myöskin niin paljon kuin mahdollista aikaa toteuttaa uudistukset ja nämä tulevat säästöt. Huomaan, että tällä salissa alkoi jo heti niin kuin pieni kuhina ja keskustelu tästä, niin erittäin mielellään tämän kahden päivän aikana niin kuulemme palautetta, että onko tämä malli teidän mielestä tässä tilanteessa toimiva ja onko semmoinen, jolla voitaisiin edetä. No, muutama sana järjestäjärakenteesta. Ammatillisen koulutuksen säästöt vaatii meiltä rakenteiden uudistamista ja uutta yhteistyötä, jotta voimme turvata nuorille mahdollisuuden hankkia ammatillinen koulutus kaikkialla Suomessa ja että koulutus on korkeatasosta ja monipuolista. Koulutuksen järjestäjille tulevaisuus tarkoittaa uusia haasteita nykyistä pienemmillä resursseilla. Yhteistyötä koulutuksen järjestämisessä on lähes välttämätöntä lisätä. Monipuolinen ja erikoistunut kenttämme on meidän ammatillisen koulutuksen vahvuus ja se on sitä myöskin tulevaisuudessa. Järjestäjän
koko ei tuo semmoisia niin helppoja yksinkertaisia ratkaisuja, että maailma on paljon monimutkaisempi tässäkin suhteessa. Mutta monilta osin tarvitsemme nykyistä vahvemmat hartiat, jotta näihin haasteisiin voidaan vastata. Mä tuon jälleen oman esimerkiksi sieltä kotiseudultani Forssasta, kun sen alueen tietysti parhaiten tunnen, niin siellä tehtiin se ratkaisu, mikä monissa muissa kunnissa ja alueilla on jo tehty paljon aikaisemminkin ja täällä Seinäjoellakin juuri tänä aamuna kuulin tästä. Eli siellä tuotiin yhteen Forssan ammattiinstituutti ja aikuiset, jotka ovat kouluttaneet nuoria ja sitten aikuisia kouluttaneet Faktia. Ja tämä on aika tuore päätös, mutta konkreettiset hyödyt näkyy nyt jo opiskelijoiden arjessa. Kun nuoret ja aikuiset opiskelee yhdessä osittain ja sitten yhteisissä tiloissa on pystytty vähentämään tiloja, käyttämään niitä niin paremmin hyödyksi. Kalliit koneet ja laitteet on jo nyt yhteiskäytössä hyödyttämässä sekä nuoria että aikuisia opiskelijoita. Eli ne on hyvin nopeitakin ne vaikutukset, mitä tulee niin talouteen kuin sinne opiskelijoiden arkeen. Ammatillisen koulutuksen reformin osana me ollaan valmistelemassa järjestäjärakenteen kehittämisohjelmaa. Haluamme turvata jatkossakin laadukkaan ammatillisen koulutuksen saavutettavuuden joka puolelle Suomea ja opiskelijoille mahdollisuuden osaamisensa kehittämiseen. Kannustamme koulutuksen järjestäjiä tiiviimpään yhteistyöhön ja vapaaehtoisiin fuusioihin. Syntyneitä fuusioita tuetaan yksikköhinnan harkinnanvaraisella korotuksella. Olemme opetus- ja kulttuuriministeriössä varautuneet nostamaan fuusioiden yhteydessä myönnettäviä harkinnanvaraisia määrärahoja seuraavien vuosien aikana. Myös uuteen rahoitusjärjestelmään on tarkoitus sisällyttää harkinnanvarainen rahoituselementti, jolla yhdistymisiä voidaan tukea jatkossakin. Kiinteistökulut syövät yhä useamman järjestäjän määrärahoja koulutuksen kehittämiseltä. Olemme selvittämässä, millä tavoin voimme tukea koulutuksen järjestäjien kiinteistömassan pienentämisessä ja kannustaa käyttämään kiinteistöjä tehokkaammalla tavalla. Koulutuksen varat pitää tietysti ensisijaisesti sijoittaa aina vaikeina aikoina sinne koulutuksen kehittämiseen, ei kiinteistökuluihin. Kiitos. Koulutusviennistä vielä. Tiedän, että täällä on monia aktiivisia koulutusvientiä jo virittäneitä toimijoita. Ja siitä mä oon hyvin ilahtunut. Tässä vaikeassa tilanteessa se, että meidän osaaminen kiinnostaa maailmalla, siellä olisi paljon potentiaalia lisätuloille, niin kannattaa tietysti ilman muuta käyttää hyödyksi. Me ollaan lähdetty hallituksessa kunnianhimoisesti liikkeelle, kun hallitusohjelmaan kirjattiin esteiden purku koulutusviennin tieltä. Ja esitys lukukausimaksujen käyttöönottamisesta EU- ja ETA-alueen ulkopuolisille opiskelijoille korkea-asteella on nyt jätetty hallituksen esityksenä eduskunnalle ja se siellä etenee hyvin ja se on ollut hyvin odotettu ja toivottu ratkaisu ja ihan konkreettinen esteiden purku siellä korkea-asteella. Jatkamme tätä työtä myöskin ammatillisessa koulutuksessa ja vientiä teillä on ollut jo Venäjälle, Kiinaan, Chileen, näitä avauksia on paljon. Ja lainsäädännön puolella näitä esteitä ja muita on havaittu erityisesti siinä, että tässä tutkintojen viennissä ja koulutusviennin kaiken potentiaalisen hyödyntämisessä, kun ammatillista peruskoulutusta ei voi nykysäädösten mukaan järjestää maksullisina edes kohdemaassa tapahtuvana tilauskoulutuksena. Tutkintojen perusteissa olevat vaatimukset kielitaidosta tai koulutuksen järjestämisestä muilla kuin kotimaisilla kielillä tekevät tutkintojen myynnin käytännössä mahdottomaksi. Näyttötutkintojen vienti on todettu joustavimmaksi vaihtoehdoksi nykyistä tilanteessa avata koulutusvientiä. Käytännössä tarvitsemme tutkintojen perusteiden uudistamista siten, että kielitaitovaatimuksista ja muista kansallisten käytäntöjen tuntemukseen liittymistä vaatimuksista olisi mahdollista poiketa. Tämä valmistelutyö on jo käynnissä opetus- ja kulttuuriministeriössä. Jotta päästään ripeästi liikkeelle koulutusviennissä, olemme valmistelemassa sen mahdollistamista pilotoin ja kokeilujen muodossa heti ensi vuoden alusta lähtien. Tai siinä heti alussa, kun vaan saadaan nämä niin teknisesti lainsäädäntötyö kuntoon. Ja myöhemmin sitten tietysti on tarkoitus nämä uudet käytännöt ja nämä koulutusviennin mahdollisuudet tuoda osaksi sitä reformia. Eli tässä on nyt sitten latu auki koulutusvienninkin suhteen. Lähtekää kehittämään ja ideoimaan toimintaa. Se on tärkeää, että tutkinnon ammattitaito- ja osaamisvaatimuksista tai laadusta ei tingitä, mutta että näillä poikkeuksilla, mitä rakennetaan, niin pystytään turvaamaan sen mahdollisuudet koulutuksen vientiin entistä paremmin ja kannattaa ottaa ne käyttöön. Lopuksi ammatillisen koulutuksen reformin valmistelu on käynnistynyt
jo ripeästi syksyllä. Ja nämä uudistuksen päälinjat ovat jo teille tutut ja ne on esitelty ja niitä jo hyvin yksityiskohtaisesti siellä hallitusohjelman neuvotteluissa käytiin läpi. Mutta totta kai on paljon yksityiskohtia, jotka on avoinna ja joista varmaan niin kuin herutaan sitä tietoa, että voiko sitä saada lisää. Ja me tietysti pyritään siihen, että mahdollisimman nopeasti saadaan myös poliittiset linjaukset vedettyä ja ministeriössä työ eteenpäin. Ja tätä palautetta, ideaa, niin kuin aloitteita, kaikkia sitä, kontaktoikaa poliittisia päättäjiä, olkaa meidän suuntaan sekä minuun että muihinkin yhteyksissä. Kertokaa näkemyksiä, ajatuksia, niin kuin olette jo tehneetkin. Mä oon erittäin iloinen siitä. Teidän sitoutumisenne, hyvät ammatillisen koulutuksen järjestäjät ja päättäjät, teidän sitoutumisenne, osaamisenne ja panoksenne ratkaisee sen, millaista ammatillista koulutusta Suomessa tulevaisuudessa järjestetään ja miten se onnistuu vastaan niihin odotuksiin, haasteisiin ja vaatimuksiin, joita siihen kohdistuu. Miten ammatillinen koulutus voi tukea sitä, että Suomi tulevaisuudessakin menestyy ja pääsee uusille kasvu-urille. Haluan vielä kiittää ensinnäkin oman ministeriön väkeä siitä, että he on erittäin sitoutuneesti ja suurella asiantuntemuksella valmistellut tätä uudistusta jo tähän asti. Mä haluan kiittää sidosryhmiä siitä, että olette olleet aktiivisesti mukana. Ja mä haluan kiittää teitä kaikkia ammattilaisia siitä, että te olette lähteneet kehittämään ja ideoimaan. Mä tiedän, että näin taloudellisesti vaikeina aikoina olisi kaikki perusteet sille, että niin olisi lähinnä sellainen fiilis, että ei tehdä mitään, että koulutuksesta leikataan ja tulevaisuus näyttää niin koulutuksen järjestäjille raskaalta. Mutta että se, tiedämme kaikki sen, että me ei voida jäädä aloillemme, vaan on pakko katsoa tulevaisuuteen ja kehitettävää ammatillista koulutusta vastaan paremmin tulevaisuuden tarpeita. Kiitos siihen, että te olette hyvällä asenteella omassa työssänne tehneet jo uudistuksia ja olette olleet positiivisesti tähän asti mukana. Kiitos ja toivotan teille oikein mahtavia päiviä, myös niitä retrobileitä. Ja nyt sitten voidaan ottaa tähän väliin muutamia kommentteja ja kysymyksiä, jos sellaisia tässä vaiheessa jo syntyy. Kiitoksia. Siellä on liikuteltava mikrofoni, jota voidaan hyödyntää näihin kysymyksiin, niin kun tämä striimataan, niin kuuluu sitten kaikkialle. Niin nyt vaan rohkeasti, kuka haluaa olla ensimmäinen kommentoija tai kysyjä. Joku voi pitää sitten vähän kellosta huolta, että mihin aikaan meidän pitää mennä eteenpäin. Kiitoksia ministeri Pekka Taurin ja ammattitutkinnon vaiheesta vastaata. Mä luulen, että meitä kaikkia yhdistää yksi kysymys. Hesarissa oli iso ilmoitus siitä, että yliopistoista ei saa leikata yhtään euroa. Pystyttekö te lupaamaan sitä, että kun me toteutamme nämä muutokset täällä ammatillisessa koulutuksessa, niin myös muut toimialat, muut kouluasteet tekevät se, mikä on sovittu. Mä luulen, että me pystymme paljon paremmin sitoutumaan, kun meillä on selkänoja siihen, että se on niin kuin meidän osalta tässä ja sitten muut huolehtii omansa. Ja sitä kautta saadaan niin kuin myös väännettyä sitä oman porukan keskuudessa muutosta. Toinen kysymys. Sitten yksi kommentti tuolla joka tapahtuva oppiminen. Mä tunnen sekä tutkimuksen näkökulmasta että sitten käytännössä. Käytännön arjen pyörittämisessä, niin mun mielestä siihen varattu nyt se kehittämisraha ei riitä, vaan sitä pitää lisätä ja se pitää ajatella vähintään 5 vuoden tähtäimellä. Nythän on tavoitteena lähiopetusta siirtää sieltä nykyisen oppilaitoksen tapahtuvaa lähiopetusta työpaikoille tapahtuvaksi. Ja se ei tapahdu niin, että siirretään ne ihmiset eli opiskelijat sinne työpaikoille, vaan sinne pitää tietenkin siirtää samalla myös sinne ohjausta, ohjausosaamista ja kaikkea tämä. Niin siihen ei riitä tämä nyt varattu raha, vaan siihen täytyy saada pitkäjänteinen kehittäminen mukaan, jolloin me pystytään oikeasti sitä rakennetta muuttaa niin, että me pystytään tukemaan oppimista työpaikoilla sillä tavalla, että varmistetaan laatu ja laaja-alaisuus. Ellei näin tapahdu, niin meillä käy sillä tavalla,
kyllä saadaan siirrettyä työpaikoille, mutta se tulee entistä enemmän yrityskohtaista oppimista. Matti Myyrkangas, koulutustuntaisena Lappias ja Muonilta. Haluan nyt sanoa, nostaa se joku käteen, se on joku vielä pohjoisesta. Meneekin alkoi sitten, mutta kysyin ministeriltä sitä, kun lähiopetus vähenee. Me on Lappiassa miettiä tosiaan, että miten me pystytään sopeutumaan näihin leikkauksiin, ja meillä aika hyvä valmius on siihen, mutta kun Lappi on toisaalta korkean työttömyyden aluetta ja kausityöttömyyden tai kausityöllisyyden aluetta, että miten me voidaan sitten toteuttaa sillä lailla, kun tuota puoli vuotta on semmoisten työpaikkoja ei juurikaan ole. Taikka jos työpaikat liittyy johonkin autotestaukseen tai ravintola matkailla, jos tulee nämä ikäväät vastaan, niin saattaa käytännön vaikeuksia siinä soveltamisessa tulla. Haluamia kyllä. Otetaanko näihin vai tuleeko vielä yksi? Otetaan yksi vielä, niin sitten mä voin vastata. Sampo Konttinen Tampereen konservatoriolta. Eli kysyisin, että onko tässä uudistuksessa otettu huomioon nyt synergiaarikut näiden meidän pienempien alojen suhteen. Eli tähän asti me olemme voineet toimia ja toivottavasti jatkossa voimme toimia fasiliteettien, opettajahenkilökunnan ja muiden niin kannalta yhteistyössä sekä ammattikorkeakoulun että taiteen perusopetuksen. Se olisi meille ainakin huomattavasti toimivampi ratkaisu kuin liittyminen monien maiden kohdassa. Kiitos. Ja vielä aika yhteen kysymykseen, ja se kysymys tulee tässä edessä. Joo, Hansi Suominen, AMKRY:n varapuheenjohtaja, ja kiitoksia ministerille tässä mielenkiintoisesta puheenvuorosta ja ennen kaikkea siitä selkeästä ja ymmärrettävästä rahoituslinjauksesta, mikä sitä vuotta 17 koskee. Mutta kysymys, niin Marjatta Kokkonen linjasi tässä vähän AMKRY:n kantaa näihin itsehallintoalueisiin, niin miten ministeri kommentoisi ammatillisen koulutuksen ja näiden uusien itsehallintoalueiden välisistä suhdetta? Kuulemme ministerin vastauksen näihin esitettyihin kysymyksiin ja sen jälkeen siirrymme tähän palkitsemisasiaan. Hyvä, kiitoksia kysymyksistä. Itsehallintoalueista aloitan, niin ammatillisen koulutuksen reformilinjaushan tehtiin jo hallitusohjelmassa. Ja sen jälkeen niitä on käsitelty hallitusohjelman kärkihankkeiden tässä toimintasuunnitelmavaiheessa ja sitten vielä siellä osaamisen ja koulutuksen ministerityöryhmässäkin. Ja nämä linjaukset ovat hyvin selkeät ja niihin ei sisälly ammatillisen koulutuksen siirtämistä itsehallintoalueille. Enkä tule tätä myöskään esittämään missään vaiheessa. Ja samoin jatkossakin pidän tärkeänä sitä, että ammatillisen koulutuksen rahoitus menee suoraan järjestäjille, jolloin se koko raha käytetään siihen koulutukseen ja sen laadun kehittämiseen. Sitten kysyttiin työpaikalla tapahtuvasta oppimisesta ja siitä, miten siihen kehittämisrahoitus riittää. Ja tätä tietysti voimme pohtia myöskin osana tätä reformia, kun siellä on tarkoitus rakentaa ohjelmakokonaisuutta sille, että miten toimintatapoja uudistetaan ja viedään sitä ikään kuin toimintakulttuurin muutosta ja kaikkea eteenpäin. Samoin sitten nämä rahoitusuudistukset ja muutkin. Mutta otetaan tämä korvan taakse, tämä tarve sille niin uusien mallien kehittämiselle. Ja tiedän, että tätä työtä on niin hyvin jo monissa paikoin tehtykin, että varmasti tarvitaan myös semmoista hyvien käytäntöjen levittämistä ja sitten näitä mallia viedä eteenpäin. Samoin sitten se koulutussopimusmalli on aivan uusi ja sen valmistelu on alussa. En usko, että se tarjoaa myös kannustimia siihen, että yritykset haluaa entistä enemmän olla mukana. Ja siitä, että se tuo tästä työpaikalla tapahtuvasta oppimisesta myös aidosti vaihtoehdon, entistä enemmän vaihtoehdon myös nuorille opiskelijoille. Mutta se on selvää, että siihen liittyy tiettyjä haasteita, että eihän niitä nuoria voi vaan aikuisiakaan voi sinne työpaikalle vaan dumpata, vaan pitää tietysti olla niin myös pedagogisesti mietitty, että siinä todella tapahtuu sitten se oppiminen. Ja toisaalta sekin, että mistä tällä hetkellä Keski-Euroopassa paljon puhutaan, että pelkkä oppiminen siihen kapeeseen yhteen ammattiin yhdelle työpaikalle ei riitä, vaan tarvitaan myös
sellaisia valmiuksia näille meidän nuorille ja aikuisille ammattilaisille, joilla he pystyvät päivittämään sitä, kehittämään sitä omaa osaamista myös silloin, kun se oma työpaikka mahdollisesti maailmanmuutoksen myötä lähtee alta. Ja sitten tuosta synergiaeduista, tämä rakenteellinen kehittäminen, järjestäjäverkon kehittäminen ja muu, niin siinä kannattaa etsiä nyt kaikenlaisia ratkaisuja, millä pystytään turvaamaan se, että rahojen niukentuessakin niin pystytään panostamaan riittävästi siihen opetukseen, siihen laatuun. Että se ei saisi nyt heiketä. Ja sen takia mä näen tämän rakenteellisen kehittämisen tärkeänä, että jos pystytään yhtään vielä tiivistämään sieltä niin kuin järjestäjärakenteesta, niistä tiloista, sellaisesta päällekkäisestä tekemisestä ja niin edelleen, niin silloin me pystytään parhaiten turvaamaan sen, että se oppiminen ei vaurioidu näiden säästöjen vaikutuksesta. Ja silloin kaikki synergiahyödyt kannattaa katsoa. Lähiopetuksesta oltiin huolissaan, mutta täytyy sanoa, että minulle tulee aika paljon palautetta tästä, nimenomaan ehkä vanhemmiltakin, että he ovat huolissaan, että kun koulupäivät, siis opiskelijoiden nämä niin kuin tai nämä, jotka ovat nuoret opiskelijat, että heillä on niin kuin lyhyet päivät. Ja tuntuu, että siinä on sellainen tietynlainen niin kuin muutos taisi tapahtunut, että tietysti kun oppiminen ei ole enää pelkästään sitä luokkahuoneessa tapahtuvaa, että se on se ainoa tapa oppia tai siinä koulussa tietyllä lukujärjestyksellä, vaan on paljon myös esimerkiksi digitalisaation mahdollisuuksia, on paljon työpaikoilla tapahtuvaa oppimista, ryhmätöitä, kaikkea ympäröivässä yhteiskunnassa oppimista. Mutta mä pitäisin kyllä erittäin tärkeänä sitä, että tämä digitaalinen oppiminenkaan ei voi tarkoittaa sitä, että se vastuu sysätään kokonaan näille nuorille, vaan siihenkin tarvitaan aikuisten tukea ja sitä niin kuin viisasta pedagogiikkaa, että millä tavalla nämä aika herkässä iässä olevat tytöt ja pojat, niin heitä voitaisiin siinä omalla polulla tukea ja tässäkin niin haaste ja pallo teille ammattilaisille. Ja vielä näistä koulutusleikkauksista tuli hyvä kysymys. Ja tässä tilanteessa, niin kuin me ollaan nyt, niin me tällä hetkellä joudutaan tekemään talouden näitä sopeuttamispäätöksiä kuin kaikilta osa-alueilta lähtökohtaisesti. Että on jouduttu koskemaan ihmisten perusturvaan, on jouduttu palveluista leikkaamaan ja hakemaan rakenteellisten uudistusten soteen kautta 3 miljardin euron paikkausta kestävyysvajeeseen. Ja on jouduttu tekemään sellaisiakin leikkauksia, jotka osuu. Ja tänään puhutaan eduskunnassa liikennepuolen leikkauksista ja nyt sitten näistä koulutusleikkauksista. Tietysti puhutaan erittäin paljon ja mä ymmärrän täysin sen ja se on vastoin omaakin ajattelua, että meidän tietysti ensisijaisesti pitäisi pystyä panostamaan koulutukseen ja muuhun. Mutta tämä Suomen taloudellinen tilanne on niin vaikea, ettei meillä ole vaihtoehtoja muuta kuin tasapainottaa taloutta. Ja mä toivoisin, että silloin kun näitä säästöjä paljon kritisoidaan, niin että myöskin ne kritisoijat esittäisi konkreettisia uusia vaihtoehtoja, että mistä sitten ne rahat haetaan. Mutta semmoinen rakenteellisten uudistusten tarve on ihan ilmeinen, ja mä ihailen tätä porukkaa, joka tänään on täällä paikalla, siitä asenteesta, että te ette pelkää rakenteellista uudistamista ja toimintatapojen muokkaamista. Ja kiitän siitä asenteesta teitä aivan valtavasti. Mutta siirrytäänkö eteenpäin? Mä olisin tietysti mielelläni vielä enemmänkin kuullut kysymyksiä ja kommentteja, mutta meillä on täällä paikalla kokonaan 2 päivää meidän ministeriöväki ja Tammilehdon Mika jatkaa tuossa hetken kuluttua sitten. Myös kertoo tästä prosessista, että miten tässä edetään ja mikä tämä aikataulu on ja miten te olette siinä mukana. Mutta hyvät ammatillisen koulutuksen ammattilaiset, ammattitaitokilpailut.